Vaihtoon. No niin. Eiköhän tää ollut tässä. Nyt tuli loppu tällaiselle ohjelmistolle. Supersunnuntaina kakkosen ohjelmisto on kanavakonsulttien valitsema, eikä sisällä sekuntiakaan hanuriraveja. Tule mukaan ja katso päivän ohjelmisto osoitteesta yle.fi/TV2. Kiinni on. Noniin. Aivan hirveän kokoinen. Tästä se alkaa. Matka kohti Wembleyn finaalia. 32 seuraa taistelee jälleen Euroopan herruudesta, kun maailman arvostetuin seurajoukkuekilpailu potkaistaan täyteen vauhtiin. Mestarien liigaa Ylen kanavilla koko kauden. AC Kajaani kohtaa Iisalmen kakkosen kärkikamppailussa. Kotijoukkueet vahvoja Veikkausliigassa. Mancini kertoo Agüeron tilanteesta. Hyvää aamupäivää peliuutisista. Saksan MM-rallissa on ehditty tänä aamuna ajaa 2 erikoiskoetta ja yhteistuloksissa 8 ajetun erikoiskokeen jälkeen kärjessä kaasuttelee kukapa muu kuin Sebastian Loeb. Toisena tulee Petter Solberg Fordilla, mutta hän on jäänyt yli 40 sekuntia. Seuraavana Daniel Sodro ja Thierry Neuville. Ja Jari-Matti Latvala ja Mikko Hirvonen ovat sijoilla 5 ja 6. Latvala on jäänyt 1,5 minuuttia ja Mikko Hirvonen peräti 2 minuuttia kärjestä, joten erot ovat kasvaneet jo tässä rallin puolivälissä melko suuriksi. Kotoinen jääkiekon SM-liiga pyörähtää käyntiin vajaan kuukauden kuluttua. Kiekkokaukalossa pelataan jo kuitenkin kovia kansainvälisiä otteluita. European Trophy-turnauksessa pelattiin eilen 15 ottelua ja kaikki 7 suomalaisjoukkuetta olivat mukana. Kärpät taipui HC Pilsenille jatkoajan jälkeen 3-2. JYP sai opetuksen Slovan Bratislavalta puhtaasti 5-0. TPS haki voiton SC Berniltä. Vienna Capitals puolestaan voitti Kalpan 5-3. Tappara nappasi voittolaukauskilpailun jälkeen voiton Friburista ja helsinkiläisjoukkueet Jokerit ja HIFK hävisivät omat ottelunsa. Zug voitti Jokerit 4-1 ja Zürich Lions HIFK:n 3-1. Suomalaisten vieraskiertueet jatkuvat myös tänään ja huomenna. Tänään Fribourg kohtaa TPS:n, Lions Jokerit, Zug IFK:n ja Bern saa vastaansa Tapparan. Huomenna HC Kometa Brno kohtaa Kärpät, Slovan Bratislava Kalpan ja JYP haastaa Vienna Capitalsin. Jalkapallon kakkosessa Pohjoislohkon asetelmat menivät kertaheitolla täysin uusiksi, kun Varkaus JK loppui rahat, joukkue suljettiin sarjasta ja sen pelit mitätöitiin. Pohjoislohkoa suvereenisti hallinnut nousijajoukkue AC Kajaani menetti kertaheitolla 9 pistettä ja kakkosena oleva Iisalmen PK37 on enää 3 pisteen päässä. Joukkueet kohtaavat tänään Kajaanissa varsin herkullisissa asetelmissa. Kajaanissa 9 pisteen menetystä on nielty kuin pitkää kaktusta. Nyt kun siitä on vähän mennyt aikaa, niin eikä niille säännöille voi mitään. Ne on, säännöt on sääntöjä ja ne on hyväksyttävä. Kasvuko sisu? No varmaan aika paljonkin vielä, että se on muutenkin ollut aika korkealla se sisu, niin nyt se on vielä ylempänä sitten. Peliuutisten saamien tietojen mukaan AC Kajaani ei harkitse valitusta Varkaus JK:lta saatujen pisteiden menetyksestä esimerkiksi urheilun oikeusturvalautakuntaan. 2 kajaanilaisseuran Tarmon ja Kapan yhteistyösopimuksella perustettu AC Kajaani kolkutteli jo vuodesta 2007 nousua 3:sta 2:een.
Kun nousu viime vuonna tuli, oli seura valmiina uudelle sarjaportaalle. No sanotaan, että kakkoseen niin pelaajapudjettia ei juurikaan tarvinnut nostaa, että me oltiin niin valmistauduttu jo siihen, että meillä on kaikki kunnossa niin budjetin osalta ja pelaajien osalta jo joukkue on ollut kasassa 3 vuotta. Että kyllä meillä oli valmiudet siihen, että vaan siirrytään sinne, mutta totta kai muutamia tuhansia piti tietenkin hakea jostakin lisää. Jos AC Kajaanin kausi jatkuu samaa rataa, saavat kainuulaiset jännittää syksyllä ykkösen nousukarsintoja. Mutta ovatko viime vuonna 3 tahkonneen AC Kajaanin seuraorganisaatio ja joukkue valmis ykkösen haasteisiin, jos nousu tapahtuu? Mä tiedän, että pelaajat haluaa, valmentajat haluaa, taustaorganisaatiot haluaa, fanit haluaa. Ei voi olla muuta vaihtoehtoa, kun meidän täytyy olla valmiita siihen. Eli sitä ei tule tapahtumaan, että AC Kajaanin johto painaa karsinnossa jarrua? No ei todellakaan, ei todellakaan. Paljon tässä on vielä savottaa edessä, eikä meillä nyt ole vielä varmaa, että päässäänkö me sinne karsintoihin, mutta että kyllä mä tiedän, että osa näistä pelaajista pystyy pelaamaan jo ykköstä, mutta ei kaikki. Ja silloin me varmaan jouduttaisiin taas sitten joukkuetta vahvistaa ja tietenkin ykköstasolle on sitten jo helpompi saadakin pelaajia, että myös Suomestakin, että laadukkaita pelaajia. Kokonaan oma lukunsa on Kajaanin kentän olosuhteet. Esimerkiksi parakkipukusuojien ja loppuun kuluneen Keinonurmen osalta. Lisäksi nousu tarkoittaisi seuralle yli 4 lisää nykyisen budjettiin. Siellä jossakin 220 000 euron paikkeilla se budjetti tulee olemaan ja se tässä vaiheessa tarkoittaa kyllä varmaan semmoista 450 000 kasvua meidän budjettiin. AC Kajaani kohtaa tänään kotonaan lohko 2 Iisalmen PK37 ja odotettavissa on varsinainen thrilleri. Sillä joukkueiden 2 edellistä kohtaamista ovat päättyneet tasapeleihin ja kajanilaisten pistemenetys avasi PK:lle uuden mahdollisuuden taistella lohkovoitosta. PK:lle uskoisin, että se on kovempi peli se, että jos he haluaa niin kuin lähteä ja ilmoittautua tuo karsintakilpailuun vielä mukaan tai siis yleensäkin, että taistella tuosta lohko ykköspaikasta, niin heille se on niin kuin tavallaan ehdoton edellytys voittaa tuo peli, että sitten varmaan alkaa käymään pisteet. Laitatko kokeneena kettuna nyt paineita heille? No voisi olla myös niinkin sitten, että me veikkaisin, että me ollaan pikkusen paremmin harjoiteltu kumminkin kuin toi PK ja ollaan saatu olla isommalla kentällä ja PK pienessä hallissa silloin, että riitkuuko se jalka sitten enää yhtä ripeästi sitten heillä kuin meillä sitten, mutta tietenkin kyllä mä uskon, että meillä on tämä kotikenttä etu, mikä on niin kuin älyttömän hyvä meille. Jalkapallon Veikkausliigassa on pelattu tasapelejä vähemmän kuin koskaan. Kotivoittoja